Moi, mä olen Hanna, 29-vuotias entinen urheiluvihaaja. Mä olin oikeastaan päättänyt elämässäni, että mä en tykkää urheilusta ja siksi mä en urheilu. Kuitenkin 1,5 vuotta sitten mä päätin toteuttaa yhden haaveistani ja lähdin tänne laitesukelluskurssille, jossa yhtäkkiä ymmärsin, että mulle ei fysiikka kestä ihan samalla tavalla kuin muilla. Nyt tuli tämmönen mahtava mahdollisuus osallistua Reebokin ja Intersportin treenikouluun. Lähdin tietysti mukaan. Ollaan menossa Elixiaan testaamaan kaikkea mahdollista aina personal trainerin kanssa treenaamisesta ryhmäliikuntaa. Jännittää aika lailla, mutta eiköhän tästä ihan hyvä tule, koska kaikkea kannattaa aina kokeilla.